Kiteeltä löytyy kauniita paikkoja ja taatusti myös vauhdikkaita sorateitä, kun täällä ajetaan Teng Tools Rally, joka on kauden toiseksi viimeinen junnujen SM-osakilpailu. Sarja on tiukka, kärjessä Jarkko Mäkelä ja Olli Pollari tasapisteellä ja heistä 2 pistettä perässä on Henri Hokkala, joten nyt mennään katsomaan sitten kuljettajien kuulumisten kautta, miten päivän kisassa kävi. Ihan hyvät fiilikset. Lähdetään katsomaan millaiset tiet täällä on, ettei ole tullut täällä päin ennen ajettu. Sarja kärki, luoko se pikkusen paineta tähän kilpailuun? No, ei se oikeastaan. Nyt on niin vähän lähtiöitä, että omassa luokassa, että jos omassa luokassa menestyy, niin ei oikein mahdollisuus saada paljon pistejä. Tässä oli muutamakin kuukausi taukoa edellisestä junnujen SM-kisasta, niin miten sitä aikaa on vietetty? No, yksi kilpailu sen jälkeen käytiin ajamassa, sitten on vähän autoon tehty remonttia ja muutoksia, ei muuten mitään. Joo, tasapisteessä ollaan, että tiukkaa on ja tarvitsisi onnistua, jos meinaa mestaruudesta ajaa. Millaiset suunnitelmat sulla on? Kun ykköselle mennään, niin onko se kaasu pohjaa vai lähdetkö ensin vähän kyttäilemään, minkälaista tiestöä on tulossa? Joo, ajellaan ykkönen maali ja katsotaan, miltä näyttää sitten, että tarviiko kiristää vai riittääkö vauhti. Että katsotaan ykkösen jälkeen sitten, että mennään, laitetaan kaasupohjaa ykköselle. No, lähdetään oikeastaan opettelemaan, että tuo auton kanssa, että miten sillä vetää. Käytiin yksi testikisatsa ajamassa ja 4 pätkää kerittiin vettä. Sitten tuli vähän hölmöityä hypylle. Nyt on pajotettu ja uusi päivä ja uudet kujet. Niin, sulla auto vaihtui tuossa, tuli huomattavasti tehokkaampi Civicki nyt alle. Suzuki Swift sai jäädä. Mistäs tämä johtuu? No, spekuloitiin vähän tuota sarjatilannetta ja sitten oikeastaan meikäläisen uran jatkoa. Ja, no, uran jo urannut kuitenkin ja näitä rallitouhuja. Ja tultiin sitten siihen tulokseen, että nyt on aika ottaa askel eteenpäin ja katsoa, että mihin ne rahkeet riittää. Sarjatilanne on tiukka. Pian nähdään, vaikuttaako se kuljettajien suorituksiin, tuovatko menestyspaineet ajoon yli yrittämistä vai mennäänkö reitillä rennosti. Jarkko Mäkelä johtaa sarjaa ja saa kunnian olla SM-sarjalaisista ensimmäinen kilpailija Itä-Suomen sorateillä. SM1-luokassa kisaava Mäkelä joutuu kuitenkin heittämään pyyhkeen kehän kakkospaikalta, kun Renaultin laturi hajoaa. Tämä avaa nyt mahdollisuuden muille kirjan lähemmäs kärkeä niin tässä kisassa kuin kokonaissarjatilanteessakin. Seuraavana startannut Santeri Kotamäki käyttää tilaisuutensa ja kiristää nelosen jälkeen itsensä kakkoseksi. Tomi Huttunen taistelee kisassa avauserikoiskokeet pääsystä kärkikolmikkoon. Erikoiskokeella 4 kärki kuitenkin karkaa, kun Huttunen täräyttää pihalle. Matka kuitenkin jatkuu, mutta aikaa tuossa ulkoilussa kuluu. Heikki Hassinen tulee vauhdikkaasti 4 ekoota ja kiilaa itsensä kolmospaikalle. Kärki on tosin jo päässyt karkuun, sinne on nyt matkaa yli 40 sekuntia. Tommi Mäkinen on lyönyt kaasun pohjaan ja on 3 pätkän jälkeen kakkospaikalla. Kun edestä Jarkko Mäkelä joutuu keskeyttämään, nousee Mäkinen ykköspaikalle 6 sekunnin erolla Santeri Kotamäkeen. Joo, tosi hyvin tullut, että ihmeen hyvin ollaan pysytty tuossa mukana, että vaikka mulla ei ole kumminkaan kilometrejä vielä, että on mun 3. kisa, että siihen nähden tosi tyytyväisiä, että ollaan tultu näinkin hyvin. No, kovempaa täytyisi yrittää tulla. Että vähän tuossa nelosella jäätiin, kun otettiin liian varovasti se, mutta nyt on 2 tuttua pätkää, niin siinä on hyvä kiskasta sitten. Ainakin yrittää. SM2-luokan kärkikuljettaja on Mika Ruohio. Tässä kabiinissa ei kyttäällä muiden menoa, vaan Ruohio lyö pedanin lattiaan heti lähdöstä. Tällä menolla syntyvät pohjat 2. ensimmäiselle EK:lle. Seuraavilla pätkillä sama vauhti pysyy ja Ruohio on kärjessä 25 sekunnin erolla ennen 2 viimeistä erikoiskoetta. Riku Rantasalo käy kisan avauspuoliskon kovaa taistelua luokan kakkospaikasta. 2 erikoiskokeen jälkeen Rantasalo pitää vielä pintansa, mutta 4. jälkeen on miehen tyytyminen 3. sijaan.
Jarmo Honkanen on kolmosen jälkeen Rantasaloa 60 perässä ja ratkaisu tapahtuu erikoiskokeella 4. Siellä Honkanen onnistuu mainiosti ja nousee toiseksi 25 sekunnin päähän kärjestä. No ei se nyt helppoa, että kun rupeaa sitä varmistelemaan ja kiertelemään kiviä, niin meinaa tulla tilanteita sen takia. Millä miettelen nyt lähdet, kun pari pätkää olisi vielä, pitäisi puristaa maaliasti? No samalla tavalla, että yritetään tulla tietä pitkin ja säästellä autoa. Siinä on kova taistelu kakkospaikasta, mutta etu on sulle vielä 5 sekuntia. Miten sitä pidetään? No nyt koitetaan mennä vähän, pikkusen parannetaan tuolle toiselle lenkille, niin kyllä mä uskon, että se siitä. Mutta tarkasti pitää tulla, ettei käy lipsuja. Tuossa oli viime pätkällä vähän oli ohjelmaa jo, että ja pohja-aika taisi tulla, en ole ihan varma. Mutta siitä olettiin kyllä aika lähellä, että se olisi jäänyt siihen, että tarkasti. Lähes 1,5 minuuttia on kärkeä, mutta toi kakkospaikka on haarukas, siinä olisi 5 sekuntia sinne, niin pystyykö sen ajaa kiinni? Kyllä mä uskon, että sen pystyy vielä ajaa kiinni. Tässä on kuitenkin kilometrejä vielä jäljellä. Miltä tuo tiestö on vaikuttanut, onko se sopinut sulle? No, ei se nyt ihan ole autolle sopinut, mutta on se hienoa. On paljon nyppylöitä ja kääntyyliä, niin hieno ajaa. SM3-luokassa kisaan startattiin viime kausina luokkaa hallinneen Anton Laurenin johdolla. Jo edellisellä kaudella uudella Peugeotilla hyviä aikoja nakutellut ja kärjessä viihtynyt Laureen ajaa ykköselle toiseksi parhaan ajan. Erikoiskokeella 2 Laureen kohtaa odottamattomia ongelmia ja ne pakottavat keskeyttämään hyvin alkaneen kilpailun. Tulitte vähän eri numerojärjestyksessä, mutta onko kaikki ok? Ei yhtäkkiä keskellä pätkää, tuli tosi hienosti ja kaasu hävisi, ei toiminut ollenkaan. Ja jouduttiin auto sammuttamaan muutamaan otteeseen ja käynnistää uudestaan ja nyt taas toimii. Että täytyy koittaa huollon säkkiin katsoa, että mikä homma. Toni Tuominen tulee kärkivauhtia ja on parin ekon jälkeen kakkospaikalla, eikä eroa ole kuin 60 kärkeen. Lisää vauhtia ja Tuominen nousee seuraavien pätkien aikana johtoon, joka on 18 sekuntia. Ari-Pekka Koivisto vääntää voitosta Tuomisen kanssa. Ykkösekon jälkeen sijoitus on 4., mutta sen jälkeinen nousu kohti kirkkaampia valoja tuo toisen sijaan. Eroa on juuri tuo mainittu 18 sekuntia, kun 2 pätkää on vielä jäljellä. 3. sijaa pitää hallussaan Ari Haapalainen. Tällaisella menolla Haapalainen on jäänyt kakkospaikasta minuutin verran ja takana hengitetään niskaan 17 sekunnin päässä. Mika Väänänen aloittaa kilpailun vauhdikkaasti ja on 3 erikoiskokeen jälkeen johdossa. 4. pätkällä tulee kuitenkin paikka silmille ja Starlet saa sen verran kipeää, että kilpailu jää kesken. 17 sekuntia, lähes 18 sekuntia johtopaikka. Miltä tämä tuntuu? Hyvältä tuntuu ja pahin vastustaja on poissa pelistä ja näköjään toinenkin ajo ulos. Että nyt täytyy varmistella tulla vaan maaliin. Toivottavasti tämä riittää sitten tämä vauhti. 17,7 sekuntia olisi kärkeen. Onko mitään mahdollista ajaa tämä 2 pätkällä kiinni? Kyllä siinä jo vähän tuuria vaatii matkaa, että sen väliin kursoo kiinni näillä teillä. Itselläkin joka pätkällä vähän tilanteita ja tuurilla on selvetty tähän asti. Että kova on homma. SM4-luokka kerää poikkeuksetta suurimman osallistujamäärän. Kiteellä voittoa lähti tavoittelemaan 28 kuljettajaa. Luokan ykkönen ja Suomen mestaruudesta tiukasti taisteleva Olli Pollari laittaa hanat auki ykköselle ja on 2. 2. lähtökiihdytykseen valuvat kuitenkin voittohaaveet. Joo, 2. lähdössä meni perämurikasta korvake poikki ja
se jäi sitten pelit siihen. Mites tää vaikuttaa nyt tuohon Suomen mestaruudesta taistelemiseen, jos sitä ajatellaan, täältä ei pistetä tullut? Lapualla pitäisi voittaa, että ei siinä muu auta kuin painaa kaasupohjaan Lapualla. Marko Martiskin on kahden erikoiskokeen jälkeen siellä 5.27 sekunnin päässä kärjestä. Kun kaikki ennen taukoa olleet 4 pätkää on ajettu, on Martiskin noussut 4. 33 sekunnin päähän voittovauhdista. Kristian Kärpänen taistelee kärjen takana sijoista 5-7. Kärpäsen vauhti on tässä vaiheessa hienoinen pettymys, kun hän on 4 erikoiskokeen jälkeen vasta 5.35 sekuntia jääneenä. Joni Toivanen on kakkosen jälkeen 4., mutta löytää seuraaville erikoiskokeille lisää vauhtia nostaen itsensä tauolla sijalle 3.12 sekunnin päähän kärjestä. Henri Hokkalalla on nyt loistava paikka ottaa SM-johto haltuunsa ja ajaa kohti mestaruutta. Honda tuntuu istuvan hyppysiin hyvin, eikä Hokkala ujostele ottaa ykköspaikkaa itselleen takoen pohjaajan heti avauserikoiskokeelle. Kakkos EK:kin taittuu kuin hurmiossa, vaikka matkalle mahtuu pientä tapahtumaakin. Reitin varrella vaaninut heinäpaalikaan ei menoa hillitse, vaan Hokkala johtaa tauolla 3.5 sekunnilla. No nyt on aikamoista menoa, siellä on koko etu lonkansuoja repsottaa. Mitä on tapahtunut? Ei mitään. Pikku liippi tuli ja otettiin vähän sisältä paaliin. Me pitäis tiekirjaan piirtää nuo paalit, vittu, kun ei niitä tiedä. Ei mitään. Mennään eteenpäin. Kakkospaikalla nähdään paikallista väriä, kun Joensuun Antti Suutarinen tekee voittotaistelusta huippujännittävän. Hokkala joutuu ahtaalle, kun Suutarinen puristaa eron juuri tuohon 3.5 sekuntiin. Neljä pätkää on nyt takana. Mitäs kaikkea siellä on sattunut? Osuttiin kakkosella paaliin. Ja tässä sitten viimeisellä nelospätkällä niin täydestä laulusta semmonen nypyli vasen ja kääntyi pikkusen oikealle. Niin siihen melkein nostamatta ja spinnattiin. Jollain ihmeen tuurilla se sitten vielä pysyi tielle ja kakkonen päälle. Ja reissu jatkuu. 3.5 sekuntia. Johtoasema ja siellä kyllä hiilostetaan nyt tosi kovaa, niin minkälaisella atakilla lähdetään? Täytyy vähän miettiä, että olisi ihan mukava pitää nuo pelitkin ehjänä, mutta kaveri vaihtoi uutta pyörää, meillä oli vanhaa, että saa nähdä, jännäksi menee. Kakkospaikka ja 3.5 sekuntia, aika monen hiilostus siinä käy. Niin, harjoitellaan nyt ajamman kuin eka kisani ikinä kesällä. Niin. Ei vielä, mä pystytään vähän parantamaan, mutta emme kehtää hirmu riskillekään ajia. Että ei ole uusi auto heti solomussa. Että järkevästi niin kuin tähänkin asti. Että kakkosella me hävittiin vähän turhan paljon, kun varoittivat niin paljon, kuin Hurskanen ajoi eestäni niin siihen katolle. Niin siinä meni se varmaan joku 4-5 sekuntia, että olisi aika tiukkaa muuten. Ajella järki päässä. Että ei tässä mitään. Ei kun vaan vetoja. 12 sekuntia olisi kärkeä, niin onko se ajattavissakin? Yritetään kiristää, mutta saa nähdä maalissa ne palkinnot jaettavasti. Kuinka paljon olet valmis ottaa lisää riskiä, että nouset korkeammalle pallille? No nyt on kyllä ihan tarkoitus päästä maaliin ehjänä, että saa nähdä, miten se lähtee luistamaan. SM5-luokan johtaja on Hannu Välimäki. Avaus EK:lla sijoitukseksi tulee toinen, eroa kärkeen kertyy kuitenkin jo reilusti ja tauolla Välimäki on kolmas. Kokenut kilpailija haastaa Välimäen. Erkka Korpiaho on jälleen mukana SM-kilpailussa ja dominoi nelikkojen luokkaa tullen tauolle jo parin minuutin johdossa.
Markus Hassinen taistelee kakkospaikasta, sillä Korpiaho menee menojaan. Taistelu on kuitenkin päättyä nelospätkälle. Hassisen meno kuitenkin jatkuu pienistä kolhuista huolimatta. Nuorten luokkaa on läpi kauden hallinnut Niko Valkonen. Jokaisesta kisasta voitto, ja mikäli Kiteellä Valkonen ajaa kolmen nippuun, on mestaruus varmistettu jo ennen päätöskilpailua. Alku menee liikaakin varmistellen, ja sijoitus on kolmen ekon jälkeen neljäs, eli vähän pitäisi vielä vauhtia nostaa. Yritys kivuta kärkeen kuitenkin menee pipariksi, sillä nelosella auto kaatuu. No siellä oli maalipäässä semmoinen kirraava oikein, niin hyppäsi vähän silmille ja sitten tietenkin kun V-auto kyseessä, niin lähti pikku liippiin ja kuului vaan, että ten, eli sitten mentiin perseellä sinne ja se keipsatti katon kautta ympäri. Joonas Huovinen hallitsee kilpailua miten tahtoo. Neljät pohjaajat takaavat nuorukaiselle voiton lähes puolen minuutin erolla. Huovinen nousee loistavan ajon päätteeksi myös sarjan johtoon. Juho Koskilammi onnistuu pohjienteossa erikoiskokeilla 3 ja 5. Muidenkin pätkien hyvät ajat tuovat toiseksi korkeimman pytyn ja Koskilammi nousee sarjan häntäpäästä viidenneksi. Ensimmäisen erikoiskokeen jälkeen kuudentena ollut Roni Kauppi ajaa tasaisesti nostaen vauhtiaan päivän mittaan. Toiseksi viimeisellä EK:lla Kauppi nousee kolmanneksi ja pitää tuon paikan maaliin saakka. Kauppi on nyt sarjassa kuudentena. Joo, kyllä. Aamupäivällä oli tilannetta tosi paljon. Ja nämä, mitkä jätti nyt kahteen kertaan nämä pätkät, niin siellä oli silleen paljon tilannetta. Joka mutkaan tultiin vähän liipissä ja tälle pohjat sieltä tuli. Ja, sitten kolmonen, no se meni ihan melkeinpä ongelmitta. Nelosella sitten hallailtiin koivuja tai käytti sillä ojassa vähän, ja, mutta siitä selvittiin, sinnekin tuli pohjat ja päivä on mennyt muuten ihan hyvin. Siirryt nuorten sarjan kärkeen, eli mestaruus ratkaistaan sitten viimeisessä kisassa Lapualla. Joo, se on. Mä kahdattan nyt nopeasti, kahdattan miten enemmän nää laskettaa sen ja näillä lähdette sitten Lapualle. Naisten Cup-mittelössä uuteen autoon totutellut Sanna-Kaisa Tiilikka on suorastaan ylivoimainen. Toiseksi ehtinyt Minna Irto jää Tiilikasta yli 4 minuuttia. V1600-luokan nopein on Jarmo Mäkelä. Trofiluokan voittoon ajaa puolestaan Markku Artjoki. SM-luokkien voittotaistelu huipentuu, kun edessä on vielä 2 erikoiskoetta, joilla on mittaa yhteensä yli 26 kilometriä. SM1-luokan neljäntenä ollut Tomi Huttunen kohentelee asemiaan ja nousee kolmanneksi. Santeri Kotamäki käy tiukan taistelun voitosta viimeisille metreille saakka. Viidennellä EK:lla Kotamäki pääsee jo parin sekunnin päähän, mutta jää lopulta kakkoseksi 5 sekunnin erolla. Voittajaksi ajaa jo tauolla johtanut Tommi Mäkinen. Kotamäki hiilostaa ja ajaa 4 sekuntia nopeammin erikoiskokeen 5, mutta Mäkinen ei hiilostuksesta huolimatta tee virheitä, vaan ajaa viimeiselle pätkälle pohjat ja ottaa voiton. No, hyvä päivä, että aloitettiin sille, että jos pystyttäisiin sinne luokassa 3 nippua siinä Mäkelä ja Kotamäen perässä, mutta sitten ykkösellä tuli aika hyvä aika ja oli vähän yllättynyt itsekin siinä, että miten tämä nyt näin hyvin tuli. Ja sitten se vaan, tänään on kyllä mennyt tosi luontevasti, että ei ole tarvinnut silleen riskejä ottaa eikä mitään. Että viimeisellä pätkällä koitettiin vielä tulla, kun siinä oli reilu sekunti ero Kotamäkeen. Koitettiin sitten kumminkin vielä tulla. Että se oli ainut, missä yritettiin sitten vähän enemmän. Että
että tosi hyvin tuli, että vähän niin kuin yli odotusten meni tämä kisa. Että. SM2-luokassa Jarmo Honkanen on tauolla toisena. Takaa kuitenkin tullaan kovaa, eikä 5 sekunnin kaula riitä, vaan Honkanen lipsahtaa kolmanneksi. Riku Rantasalo on ennen viimeistä 14 kilometriä pitkää erikoiskoetta enää 30 päässä Honkasesta. Kova yritys tuottaa tulosta ja Rantasalo onnistuu punnertamaan itsensä kakkospaikalle. Selkeään voittoon ajaa Mika Ruohio, joka ei anna muille mitään palaa. Ykkös- ja kakkos-EKlle pohjat, jonka jälkeen voikin vähän hölläillä ja seurata tilannetta. Voittomarginaali maalissa on lähes 0,5 minuuttia. No yllättävän helppo oli kyllä toisaalta. Tiet oli vauhikkaita, vähän kääntyili jossain kohti, mutta sitten se oli niin kuin, että ykkösen jälkeen pienet pohjat siihen ja sitten sen jälkeen se aukesi toi homma. Että oli aika helppo päivä. Yritettiin varmistella vaan, että ajetaan kiltisti maaliin. Mika Ihalainen on tauon jälkeen 4. SM3-luokassa. 2 viimeisen erikoiskokeen aikana siihen tulee kuitenkin parannusta ja Ihalainen nousee 3. Myös tässä luokassa käydään voitosta hienoa taistelua aina viimeiselle erikoiskokeelle saakka. Ari-Pekka Koivistolla oli eroa kärkeen vain 2,1 sekuntia ennen kutospätkää. Yrityksestä huolimatta voitto jää lopulta 3,8 sekunnin päähän. Voiton nappaa 4. erikoiskokeen jälkeen johtoon ampaissut Toni Tuominen. Hyvän kilpailun ajanut Tuominen ottaa samalla ensimmäisen voittonsa sarjassa ja nousee 10 nippuun. No hyvinhän se meni, että alkuun lähdettiin ihan vetämään kunnolla ja katsotaan mihin se riitti. Ja sitten tippui pari kärkikaveria siitä pois ja sitten 5. pätkällä tuli vähän liikaakin löyseltyä ja pääsi kaveri aika lähelle, mutta Mikalla sitten korjattiin voitto näköjään kotiin. Taistelu Suomen mestaruudesta huipentuu viimeisille erikoiskokeille. Henri Hokkalan pahimmat kilpakumppanit Jarkko Mäkelä ja Olli Pollari ovat jo tippuneet pelistä tämän kilpailun osalta. Antti Suutarinen laittaa kuitenkin Hokkalan ahtaalle SM4-luokan voittotaistelussa, joten malttaako Hokkala varmistella vai käännetäänkö kiuas täysille? Hokkalalla on nyt mahdollisuus siirtyä yksin SM-sarjan johtoon ja tarrata tiukalla otteella Suomen mestaruuteen. Tämän kovempia panoksia on vaikea kuvitella, eikä minkäänlaista varmistelua näy. Hokkala ajaa 5. EK:lle yli 5 sekunnin pohjat. Antti Suutarinen haastaa, mutta Hokkalan hurja veto vitoselle repäisee eron ennen viimeistä pätkää 9 sekuntiin. 1 EK on vielä jäljellä ja Suutarinen tietää jo tilanteen. Hokkalan auto on jäänyt siirtymälle vaihdelaatikon rikkouduttua ja Suutarinen saa nautiskella Kiteen kisan voittoon. Suutarinen tuli rytinällä mukaan SM-sarjan kovatasoisimpaan luokkaan. Toivottavasti tätä vauhtia nähdään vielä finaalikisassakin. Joni Toivanen kohentaa sijoitustaan nousten rajulla hyökkäyksellä kakkospaikalle vain 7 sekunnin päähän Suutarisesta. Vauhtiaan nosti myös Kristian Kärpänen, joka nousee 5. sijalta 3. 4. jo tauolla ollut Marko Martiskin pitää paikkansa ja on samalla sijalla maalissa. Päivä oli kyllä tosi hyvä, että ei myös sille Hokkalalle olisi keretty tuossa, että toisiin myös oltu, mutta nyt kävi näin ja on sitä mullakin jäänyt johtoasemasta monesti auto, että se on ihan motorsportti. Mutta ihan hyvin eka ralliksi uuvalla autolla ekaa kertaa kesällä, niin ei voi valita.
SM5-luokassa Markus Hassisen päivään mahtui monta mutkaa ja yksi kaato. Hän ajoi toiseksi. Voittaja oli selvillä jo ensimmäisen erikoiskokeen jälkeen, vain epäonni olisi sen vienyt Erkka Korpiaholta. Hän kurvaili maaliin yli 2,5 minuutin erolla muihin. No, ihan kohtalaisen hyvä kyllä. Vieraalla teillä mentiin kyllä ihan silleen, niin kuin täytyy sanoa, että en mä nyt hirveän paljon kovempaa olisi varmaan päässyt. Että nyt olisi, seuraavaksi olisi pöpelikkö kolissu, että kyllä tultiin välillä reunoilla, mutta ihan nätisti oikeastaan. Että ei mitään virheitä sen kummemmin tullut. Tässä vielä SM-pistetilanne. Näin on saatu Tengtools-ralli Kiteellä päätökseen ja SM-pisteet on jaettu, mutta reitti vaati veronsa ja mitään ei täällä vielä ratkaistu, joten 8. lokakuuta Lapualla sitten nähdään, kenestä tulee Suomen mestari.